se reissu lujille. Minkälaista siellä oikein oli? No se Nertsinski, sehän oli iso paikka. Siellä oli se kaivos ja siellä oli suuri osa vangeista. Mulla kävi tuuri, kun pääsin rakennuksille. Kyllä siellä kaivoksessa varmasti oli kovempaa. Pitääkö meidän vielä lähteä alusta? Sulla on nyt lasit päässä. Oi, sulla joo. No, mä annan vielä sitä minun replikkaa. Ja mulle kans vielä käyttää. Miten niin jäi? Ne on katsotaan niin tottunut lasia pitämään. Niin. Oliko se se? Ei tämä ollut. Ei kun mä en nyt joo. Anna tässä se on sitten. Joo, me johonkin viivalle. Joo. Joo, paijataan. Paijataan, mä otan tämän jepaan tuonne. Joo. Kauemmas, ettei se nyt enää. Joo. No niin, Rolexit on nyt otettu käsistä pois. Joo, Rolexit pois. Oletteko lattiaa myöty, jos tässä puhuttaa lattialla? Ei ota lattiaa myöty. Mitä? Jos tässä puhuttaa tuon lorin tuon lattialla, niin ei ota. Se siinä näkyy justiin vielä. No, mitä näytän sen, ohjaa sen paperit. Joo. Sanon tuon vähän sitten tuu hakemaan sen. Paistakaa tuon niin vuosi, niin se tuolta tuo uudestaan. Mm. Mm. Joo, tämä on kulla pikkaa. Joo, ei kun nää saa sulle iskut annettua, niin kyllä sä... Niin justiin. Joo, kun mä otan sitä. Joo. Mulla on siihen oma repliikki siellä. Nyt ei näy sen osalla paikalla. Joo. Ja kaikki nyt rauhassa hiljaa. Olkaapa hyvä. Taisi ottaa se reissu lujille. Minkälaista siellä oikein oli? Sehän oli se Nertsinki, se oli iso paikka. Siellä oli se kaivos. Siellä oli suuri osa vankeista töissä. Kyllä siellä oli aika kovaa se kaivosmiesten työ. Että kyllä mulla tuuri kävi, kun pääsin rakennusmieheksi, kun kysyttiin kirvesmiehiin. Siellä rakennettiin tsaarille kesäpalatsia. Se oli iso työmaa. Väkiä oli paljon. Se tsaarikin kävi siellä kahtomassa, vaan meidän piettiin siksi päiväksi pois työmaalta. Ruoskalla siellä työtahtia pietti. No, minkälaista siellä leirillä oikein oli? Tämä on pitänyt olla. Eikö mä just leirillä? Ja sitten kun sä kerrot sen leirillä vielä, se jää siihen, se päättyy siihen, kun se yksi pantiin rautoihin. Ja sitten mulla tulee se osa. Niin! Niin! Elikkä minun isku jäi vieläkin antamatta. Niin jäi. Se ei ollutkaan tota niin nuisen tavoitteko. Annetaanko mennä tästä vaan heti? Kaikki tää leikkaamaan. Elikkä jatkuako? Taikka vähän varmusta niin. No niin, no niin. Taisi olla kova reissu. Minkälaista siellä oikein oli? No se Nertsinskihän oli iso paikka. Se kaivostyömaa siellä oli. Ja... Sitten oli rakennustyömaa, kun kirvesmiehiä kysyttiin, niin mulla kävi tuuri, kun pääsin kirvesmieheksi. Kyllä siellä kaivoskella oli varmasti koe. Siellä rakennettiin tsaarille kesäpalatsia. Se oli iso työ. Kävi se tsaarikin siellä kerran kahtomassa, vaan meidät vietti siksi päiväksi pois sieltä työmaalta. Ruoskalla siellä työtahtia pietti ja yöksi panttiin kaaleisiin. Ja sä sieltä karkasit, kun sullahan oli vain 5 vuotta. No
Siellä rakennustyömaalla oli kaksi virolaista ja minä niille kerroin tästä vankeusajasta, niin ne sanoivat, että et sinä kun pääset täältä pois silloin vielä, että kyllä täällä viettää.